Tämä on kakkaa. En lopeta heti. Knatterton on päässyt kahviin, vaikka hän on kääntänissä. Mutta niin olen minäkin. Erittäin taitava lukkoseppä, jolla on voimakkaasti kehittynyt PR. Kikkeli, saanko kokeilla kokeilla? Miksi ihmeessä? Sinä paska kuuluu minulle, ja te kaikki olette minun orjani. Onko se? Näettekö tuon mustan tornin? Sen nimi on Mustan torni. Tässä seisoo Knatterton, ja tässä seisoo Knatterton. Lapussa sanotaan, että Knatterton on virun homo. Nikketikin. Kaikki tietävät, miten vaikeata on vakuuttaa mielisairaalan lääkärille, että onkin homo. Nikeltä siihen haaskautui puoli tuntia, mutta silloin lääkärikin on jo lääkäri. Tämä On ihan paska. Nuuska murkunen meni unenpöppöröisenä suihkuun, näki Nick sensä, kirkaisi ja pyörtyi. porkkana. Mies on pukeutunut pelkkään paitaan. Naatia näilepnut no se mies on pelkkään paita on pelkkää mies on paita pelkkää paita mies on pelkkää mies paita. Mikä vittu on paita mies? Paskan tuoksahdus tuntuu Nikestä tutulta. Kun Knatterton herää, hänen perseensä haisee paskalta ja hänen korvastaan tulee paketti. Tapan kaikki. Paitsi kaikki.